Olen Rauni Komulainen, työskentelen Sanofi Aventiksen lääketieteellisellä osastolla Medical Department Assistant tehtävissä. Valmistuin Helsingin sosiaali- ja terveysalan oppilaitoksesta HESOTesta farmanomiksi keväällä 2011. Halusin kokea kansainvälisen harjoittelun ja työskentelyn ulkomailla, koska siihen minulla ei ollut aikaisemmin mahdollisuutta. Edellisissä työtehtävissäni tapasin ulkomaalaisia kollegoja, tein heidän kanssa yhteistyötä ja osallistuin kansainvälisiin konferensseihin, mutta en ollut koskaan työskennellyt ulkomailla. Eri vaihtoehdoista valitsin Hollannin harjoittelupaikakseni. Olin siellä yhden kuukauden syksyllä 2010. Harjoittelupaikkani oli pieni apteekki pienessä Oudkastel-kaupungissa Etelä-Hollannissa. Tein myös 2 päivää sairaala-apteekissa Rosendaalissa ja 1 päivän tutustuin paikallisen oppilaitoksen lääkealan koulutukseen. Sairaala-apteekissa sain tehokkaasti 2 päivän aikana käsityksen sairaala-apteekin toiminnasta. Oppimistani asioista ei varsinaisesti ole hyötyä nykyisessä työtehtävässäni, koska en työskentele apteekissa. Mutta kaikki alaan liittyvä kokemus ja oppi on mielestäni eduksi. Oli hyvin antoisaa keskustella työntekijöiden kanssa apteekkialaan, terveydenhuoltoon ja niihin liittyviin haasteisiin liittyvistä asioista. Ja myös verrata asioiden yhtäläisyyksiä ja eroavaisuuksia maidemme välillä. Elämme yhteisessä Euroopassa ja globaalius lisääntyy monilla aloilla. Kansainvälinen harjoittelu sekä kulttuurien ja yhteiskuntien tuntemus varmasti auttaa monissa työtehtävissä. Kansainvälinen harjoittelu ei ole enää vain seikkailuhaluisten nuorten juttu. Tätä kokemusta en vaihtaisi pois.